Moikka! Tervetuloa seuraamaan Kasvot maalissa -videoita. Mä oon Riina Laine ja tässä videossa käydään läpi, miten kasvo- ja vartalomaalit saa kaikkein parhaiten iholta pois. Aluksi on tärkeää muistaa, että et kastele ihoa ensin. Erityisesti jotkut voimakkaammat värit, kuten vihreä ja turkoosi, voi olla vaikeampi pestä pois, jos ihon kastelee ensin. Vesiliukaset ihomaalit lähtee kaikkein parhaiten pois esimerkiksi nestesaippualla tai vaikka vauvashampoolla. Kannattaa ottaa muutama tippa vettä kädelle ja reippaasti sitä saippua. Tämän jälkeen levitä saippua iholle ja hiero maalipintaa niin kauan, että maali alkaa selkeästi irrota ihosta. Jatka hieromista niin kauan, että maalipinta on muuttunut ihan sellaiseksi harmaaksi mössöksi ja koko maalaus on tuhoutunut. Lopuksi huuhtele iho runsaalla vedellä ja halutessasi voit käyttää apuna myös mikrokuituista meikinpoistoliinaa, jonka olet kastellut vedellä. Jos iholla on vielä vähän väriä, niin voit toistaa nämä vaiheet uudestaan tai esimerkiksi kostuttaa vanulappua kookosöljyllä ja pyyhkiä sillä loput pois. Näin helposti vesiliukaset maalit lähtee pois. Ja nyt voitkin sitten maalata jotain uutta.